Ja nyt teitä tulee sieltä kohta lisää. Tai sitten ei, tulee. Vittu. Osuus vaan kaikki. Aha. Sitten loppupanokset. Eikö siellä yksi ainakin pitäisi olla vielä? Noni. Okei, riskitallennus. Koska ei ole mitään takeita, että pysyy hengissä. Oh! Ihana. Sieltä vähän lisää heitettävä. Noin, tallennus siihen. Okei. Mä en tiennyt ketä. Aa, niin kun mulla on melee valittuna, niin totta. Taas toi molotovikokteli. Mä olisin kyllä voinut tietysti kuunnella, mitä se olisi sanonut tuossa lähetyksessä. Mutta se nyt vähän vahingossa painoin tota melee-nappula. Mun piti painaa oikeesti E-tä. E-tä. God damn, boss. Mä menen taas ihan eri suuntaan, mä tiedän. Mutta kun mun keskittyminen ei nyt pidä. Ja sitten pätkääkään. Kierrän vaan kehää täällä. Ihan piruutta ainakin. No täällä ei ollut mitään. Tunne siis. Tässä tallennus. Exit. Ah, siellä. Ajattelinkin, että eikö päästä mihkään mukaan. Wow, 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 wow. Siinä on reikä lattissa. No niin, olen just sanomassa, että vähän turhaa hiljasta taas. Oi! Au! Mihin mä otin tallennuksen äsken? Otin nyt sen takia latauksen, koska en halunnut, että mulla meni helttiä toho. Onks tää nyt niitä tilanteita, missä tää mun FPS koituu ongelmaksi? Yes, I can. No, onnistu se noinkin. No niin. Oli tyylikäs hyppy. Tuolla on vähän tyylikkäämpi laskeutuminen. Vähän voisi olla taas jotain semmoista, että voisi kuunnella mitä noin juttelee. Mitäs mä tästä? Porkele! Saat olla. Oletteko tulossa sieltä vai? Voisin katsoa. Jaha, mä pääsen kiertämään varmaan ehkä niitten selkää. Taas sitten. Oho! No niin, nyt on kusessa. Jep. Okei, siitä ei siis olisi päässyt muutenkaan siitä ovesta. Oliko siellä. Siellä räjähteitä. Mutta kun mä en saanut sitä perällä olevaa. No siellä on kaksi. Noin.
Vieläkö tätä? Vai ei vai? Tallennus. Okei. Okay. Onks täällä jotain piilossa? On. Mitä vittu? Onks mulla... Ei mulla edes oo sniperiä. Tää antaa mulle sniperin kuitenkin panoksia. Ihan rauhassa naisen easy. Tosta noin vaan hyvä. Näkyykö ulkona ketä ei? Vlad had said Gugnitty was eliminating the competition. Was that why the cleaners had hit Vlad's gun workshop? The room was full of illegal firearms, enough to outfit an army. Mona, these guys are packing. Close to overkill, hardcore professionals. Doesn't seem that way from where I'm standing. What's that supposed to mean? Let's hack out the rikki net. Parannetaas vähän itteemme noin. Missä se Mona nyt seikkailee? Hyvä tietää, että jos se nyt olisi yleensä paikalla jo. Sinne ei mennä. Ehkä tonne. Saanko hissi? Kohta mosahta. Mistä ammuta? Oli pakko ottaa tuonne syöksyhyppy, kun en luota tosin päässyt muuten tosta yli. What the hell is going on over here? En varmaan halua tiputtautua tuommoista matkaa. Hissikään ei sieltä tuu, niin ehkä kiipeilen sitten. Hitto, että mä oon viisas. Välillä ei oikein itsekin hämmenny. No voi vittu. Oli sitten nyt tullut. Aha. Okei. Hitto. Osu siisti räjäyttää ne. Tallennus. Mona! I miss you! Se on kyllä aika kissa oikeesti. En yhtään ihmettä, että Maxilla meni hermot Vladiin, kun se sanoi, että se voisi vähän paneskella sen kanssa. Mona on meidän. Tai siis minun ja Maxin. Ei edes teidän. Minun ja Maxi. En ole nyt varma, missä pitäisi mennä. En ole sieltä. Ja täältä mä kai tulin äsken. Kai. Hetkone. Eiku nyt on virallisesti aivan kujalla. Nyt mä unohdin täysin, mistä mä tulin. Anteeksi tää... Tämmönen sekoilu nyt. Siis toi tipahti täältä, joo. Tuonne kun mä en pääse, ei, joten alaspäin. Ei siis ylös missään nimessä, tosta ei päästä. Tosta päästäisiin. Aha. Käydäs nyt kattoon tää. Oliks tää nyt... Pääsis mä... No en mä tosta kyllä voi mennä. Onks mun niinku tarkoitus mennä tänne sitten? En ole ihan täysin varma asiasta.
Tuo kokeillaan. Ainakaan enää ketään vastassa, kun mä oon näin tappanut jo ajat sitten. Pääsis mä nyt tosta? Tos mä juoksen koko ajan vaan ihan turhaa. Oo, turhaa tätä. Kun ei täällä tuu ketään niinku vastaankaan. Tuntuu vähän nyt siltä, että ehkä mun ei pitänyt tänne tulla. Mistäs tiesit tänne tulla, niin? Mä niinku juoksen vaan takas alkuun. Ei oo ketään tullut tänne. Nonne, ovi kiinni perässä. Tuli ihan Dates of Who. Kerräks mä kehää? Noitaan sentään joku. Pääsis mä tästä. En mä tiedä, halus mä sinne. Tosta mä tulin. Noi ovet ei tunnetusti aukea. Pääsenkö tosta? En pääse. No vittu, yritä edes. Oho! Nonni. Hei, tossa oli ovi. What the hell? Son of a bitch! Shot dead down there, lying next to the van. I bet the bastard that did it is still in the building. Oh, I hope he is. Yeah, we got you. Shoot! Ah! Ah! I'm burning! I'm burning! Heittikö granaati? Vai mikä siellä lensi? Catch this! No niin, no nyt ainakin heitti. Oh, no! Tuhositko itses? Et tuhon. Oha, oha! Kuka noin räjäytti? Missä helvetistä sinä tulit? Mä just tulin sieltä, niin siellä ei ollut ketään. Halo? Panoksia. Ah, hyvä penkillereitä. Mitä vittua mun nyt on tarkoitus tässä tehdä? Mistä tänne niinku yleensä päästään sisälle? Mä luulisin, että mun piti tänne päin johonkin tulla, koska täällä oli nyt noita tyyppejä, mutta ei nyt kauhean vahvalta vaikuta tämäkään. Kun mä en taas keskittynyt siihen, mitä noi höpötti. Oho! No just. Jos palataankin uudelleen tosta. Vahingossa meni heitteleen molotovin siinä sitten naamani edessä. Koe toikaan aukene. Aukeisko? Ei mitään ohjaan yksikköäkään, mikä sen aukaisisi. Täälläpäin ei oo mitään. Voi perse. Ihme tämmöstä ravaamista nyt tää mun touhu kyllä. Niin mä lähdin vaan jossain vaiheessa väärään suuntaan. Hetkone, olisiko täällä niinku mitään, mikä voisi meitä auttaa mihinkään suuntaan? Exit! Mä lähden menee, moi moi! Ei. Ei käy! Jos täällä voisi olla jotain nappia, mitä mä voin painaa, että ovet aukes. Ei vissi. Täällä mä en olekaan vielä juoksennellut. Voi please, ole oikea suunta nyt. Oh please, God, help me. Voi nyt perse.
Ha? Eiku täälläkin mä oon jo ollu. Voisiko lähteä vaan pois täältä? Täälläkään ei oo mitään millä saa mitään auki. Mä oon kuulkaa oikeesti todella pahoillani, että mä en nyt älyä tätä systeemiä. Missä täällä on jotain nappeja, että mä voin saan portteja auki? Mä en tiedä minkä takia mä haluun portit auki, mutta jonkun takia. No, mä painun takaisin vaan johonkin ylöspäin. Jahka mä löydän sinnekään. Tää on kyllä melko sokkela. Ja täältä jostain. Ei. Siellä tossa. Voi voi. Tää on muutenkin välillä tämmöstä vähän tylsän puolesta juoksemista, niin nyt sitten... Okei, tuplaten. Noniin, hyvä. Älä nyt jää mihinkään pöytiin jumiin kuitenkaan. Eiks täällä nyt vois olla ketään, niin kuin, joka vähän tuis juttelemaan meille? Tai edes haastaa vähän pyssyleikkeihin. Onks tää ihan turha, mistä oli? No kun ei mun nyt tänne kuulu kyllä varmasti mennä. Tää helvettiä. Mä musaltan vaan to. Katsotaan, saanko paljon damakea aikaiseksi. Okei, mitä? Tuo ovi ei aukee, ei. Nää aukes. Täällä mä olin jo kertaalleen. Haa, oh, eiku hetkonen. Halusinko mä päästä? En mä tiedä, käydäs täällä vielä. Olisiko nyt kuitenkin tänne? Pääsäks mä... hyppään tosta, noni. Nyt rupee näyttää taas paremmalta. Pitäis olla paikat aika tuttuja nyt kun tää on koluttu jo kahteen kertaan. The cleaners had shed their skins. This was their turf, no need for disguises anymore. No jep. Report. Mitäpäs jos itte kuolisit? Muita ovi ei näy oleva. Uskalletteko tulla? Aha, aha. Nyt ehkä uskaltaa mennä. Siinä taas kaverit tuho sittensä oikein lahjakkaasti. Nice, mikä määrä painkillereitä. Vieläkään monasta kuulu mitään. No nykkä. Like always, the dead had all the answers I was missing. It wasn't that they weren't eager to talk. Quite the contrary. The dead had plenty to say. And once they started, they would never shut up. Their words would keep you awake at night.
The bodies, all the evidence of all the murders the cleaners had done. All the answers. It would take days to dig through it. Mona, I know this sounds crazy, but I need you to go and call the cops. I need them here. You're right. You are crazy. I'm a fugitive, Max. I just escaped from custody. I wouldn't ask if it wasn't necessary. Go to hell, Max. Mona?